Ei tarvitse mennä pihalle, vaikka olisi kuinka hieno ilma. Jos sä haluat olla sisällä, niin ole sisällä. Ja jos sä haluat mennä uimaan, älä mene uimaan. Jos haluat olla pimeässä huoneessa, ole pimeässä huoneessa. You do you. Ei ole todellakaan pakko niin kuin tehdä yhtään mitään, jos ei halua. Ja varsinkin, jos sä olet lomalla, älä tee mitään, mitä sä et halua. Vaan tee juuri sitä, mitä sinä haluat. Vain sinä, ei puoliso, lapset, perhe ylipäätänsä, sukulaiset, yhteiskunta. No. Tee sitä, mitä juuri sinä haluat. Koska vain sillä lailla sinä pystyt rentoutua. Okay, pieni väliräntti tähän ennen kuin rupean snip snipsailemaan niitä stressi hiveniä sieltä sinun ympäriltäsi. Mä en siedä siis mitään silleen niin kuin jos niin kuin tiedätkö niin kuin manikyyri pedikyyri. No, en pystyisi ikinä mennä siis varpaisiin liittyvät, varpaitten kynsiin liittyvät asiat on mulle niin kuin aivan totaali. Ei, mut myös sormenkynnet, jos niitä niin kuin pitää jotakin vedellä tai joku toinen leikkaisi tai... syvällä ja tiukasti pienessä kiinni, että tarvitaan tämä.
on siitä sitten helppo siivota pois.
asioita, mistä saa ja ehkä vähän pitääkin stressata, mutta on niin todella paljon myös sellaisia asioita, mistä me joskus stressataan vähän niin kuin turhan päitten. Niin kuin sanoin, kukaan ei voi määrittää sitä, mistä saa ja mistä ei saa stressata. Kaikista saa stressata, jos se sua stressaa, niin sit se sua stressaa. Mutta siitä varmaan voidaan olla yhtä mieltä, että me ei ehkä tykätä kuitenkaan stressata ihan kaikesta. Että joskus se stressi tuntuu todella turhauttavalta ja vaan vähän niin kuin se ei auta sitä sun suoritusta, vaan se nimenomaan ottaa sulta turhaa energiaa. Ja se energia voi taas käyttää ihan jonkin toiseen asiaan, parempiin asioihin, niin silloin se stressi on vähän turhaa. Se on suomalaisille aina kaikista tärkeintä, mitä ikinä sulle tehdään rokotuksen jälkeen tai minkä tahansa, että kunhan tietää, että saako saunaan mennä. Siistiä nämä tästä, mitä mä nyt vetelin, nämä stressihiukkaset tähän näin, niin voisin siistiä ne ihan saksilla. Otetaan täältä tämmöset. Annetaan semmonen viimeinen siistiminen nyt.
antaa itsellesi kaikkia kivoja asioita, vaikka on se sitten kasvuhoitoa tai kynsien lakkausta tai hyvää ruokaa tai hyvää snackia, jotain mikä saa sut rentoutumaan. Se voi olla myös kävelylenkki tai ihan urheilusuoritus tai sinä